Mitä täällä on? Ihan tommosia huonoja pelejä. Pelataan tänään Rivalsia. Ja mä en puhu paljon tossa, niin tarvii ihmetellä. Mä laitan mikin pois päältä. Ei mä haluun mikin, tästä tulee niin kova tappelu. Oikeesti. Koska mullahan on 100 level. Ei dogs. Ei ku hyvä, en mä otti dogs. Miksi mä en ottanut sitä? Tää on hyvä. Tää riski tämmönen kuluko turhaa. Ja tänne. Mitä tää mun palaisi niin? Joku muu. Se kuoli. Mitä? Mikä se Eemia? Miten noi ei pitäis laittaa? Mä haluan itekin tietää. Oho. Tarkistetaan. Ei tarkisteta. Missä taisi nappaa? Mä oon noobein. Katsotaan kohta kuka on noobi. Missä sä oot? Missä sä olit? Mistä jatka paska? Nyt kun taas 3 olisi paha. Onneksi sitten joo. Mitä? Tuolla ne on. Samaa kattoo titirittyy. Ei. Mulla on niin noobei. Me hävittiin tää. Mä oon suorittaa. Onneksi sä näet tossa. Tossa meni yksi. Joo. Miten toi kuolee, vaikka tää on 115? Joo, no hienoa, me hävittiin. Kuka joku ottaa 1 peikkä? Mä haluun liian pelata. Mitä spämmeri? Oot sä spämmeri? Ei Areno. Tää on ihan... Niin. Fucking fast. Headshot. Headshot. No kuulikin tää vähän. Tänne sanoo. Mitä?
Mä saan tän loville. Hei, mä teen taktiikan, mitä kukaan varmaan on tehnyt. Eli ammutaan näihin. Sitten otetaan, että tulee. Ja sit portaa se. Miten sä pääsit tänne? Okei. Nyt tää oli muuten lovi. Samalla lailla. Mä en tiedä miten se pääsi. Oh my days, mä oon niin noobi. Testataan vielä kerran malliin. Miten se ei kuole? Joo, ei mä ole tee mitään. Mun kaveri huijas. Tämä on paska. Älä lähine tykkö. Tämmönen roskaneukko. Noniin. Oppaa kannastaa. Et tuu minun maille. Mä hävisin, kiitos. Moikka!